Täältä Joensuu kesäyrittäjyystorilta löytyy Fruit Cap-niminen yritys. Mitä Fruit Cap-yritys myy täällä torilla? Tuoreita hedelmäsalaatteja. Siinä on vähän vaihtoehtoja, mitä mä teen niin valmiita. Ja sitten on myös fantaasia, niin kuin voi itse valita hedelmiä ja sitten mä leikkaan ja sitten teen semmoinen tuoreita hedelmäsalaatteja. Eli sä teet nämä hedelmäsalaatit tässä paikan päällä sitten? Joo, kyllä. Kuinka paljon erilaisia hedelmiä sä käytät näihin sun salaatteihin? No nyt aika paljon. Mä en ole laskenut niitä aika paljon erilaisia. Mutta useita kymmeniä kuitenkin tuntuu olevan. Että... Joo, vähän. Mikä on kaikkein suosituin hedelmäsalaatti? Toi Rainbow. Siinä on semmoinen, kun se menee silleen sen sateenkaari niin värien järjestyksessä, ne hedelmät siellä. Minkä hintaisia nämä hedelmäsalaatit on? Pieni kuppi on 3 euroa ja iso kuppi on 5 euroa. Paitsi Tropical. Se on vähän niin kuin kalliimpi, koska siinä on nämä kalliimmat hedelmät ja ne muuta sellaista. Jos haluat tulla ostamaan näitä, niin kuinka pitkään saat myymässä niitä täällä? No just mä olin pari viikkoa ja nyt varmaan vielä pari päivää, 4 päivää, en ole pitkään enää. Mutta tämän viikon lopulle asti kuitenkin. Joo, kyllä. Okei, kiitos. Toivotaan paljon asiakkaita ja menestystä yritykselle. Joo, kiitoksia.